Arvoisat tulevaisuuden tekijät, voi sanoa, että te olette niitä, jotka jo toteutatte sote- ja maakuntauudistusta, tuli sitten lakia tai ei. Tämä on mun iso havainto. Toinen on kärkihanke, joka on kutakuinkin samassa mittakaavassa, on ikäihmiset ja omaiset kärkihanke, ja sielläkin tuloksia tulee kovaa vauhtia tämän vuoden aikana. Eli me ollaan todella toimeenpanemassa, ja moni on vähän havahtunutkin, että missä se napinpainos tapahtui, mutta se tapahtui jo aikaa päivää sitten. Te olette tulevaisuuden tekijöitä. Lapsis on tulevaisuus, ja tuolla oikeastaan tuo slogan, joka oli kans allekirjoittaneen yksi tärkein viesti pirkanmaalaisittain, vaikka olen Turussa syntynyt, täytyy sekin tunnustaa tässä, niin on se, että Pirkanmaa on lapsiystävällinen maakunta, ja täällä on hyvä asua. Ja se, mitä investoidaan nuorena lapsiaikana, niin se näkyy tulevaisuudessa. Mä olin tuossa yhdessä maailmanlaajuisessa kongressissa tapahtumassa, joka pidettiin itse asiassa Tampereella, joka käsitteli alle 5-vuotiaiden asioita. Siellä mä opin yhden keskeisen asian. Meidän itse asiassa hyvinvointi rakentuu ensimmäiselle 5 vuodelle, jopa kohdussa ja sikiökautena ollessa. Silloin meidän aivot muotoutuvat siihen asentoon, joka sitten näkyy myöhempinä käyttäytymisenä tai olemisena ja niin poispäin. Mitenkään aliarvioimatta myöhempiä vuosia, mutta satsaus sinne alle kouluikäisiin kannattaa erityisesti, oli se viesti, joka oli tämän arvovaltaisen maailmanlaajuisen professorikunnan viesti mulle. Aina sitä oppii, kun viisampien kanssa työskentelee. Mä pyrin teille tässä lyhyessä ajassa valottamaan, että mihinkä ripustetaan tavallaan, tai mitä isoa osaa te teette tässä maakuntauudistuksessa. Mä en puhu sote- ja maakuntauudistus, koska tämä on yhtä kokonaisuutta, ja mä haluan ymmärtää niin. Meitä on 3 muutosjohtajaa ja mä tuolla viimeisenä omistan sitten tästä hankkeesta sen 90% niin henkilöstössä kuin rahassa ja sisältöinäkin, mutta no se siinä menee. Me ollaan maakuntana tällä hetkellä Suomen ykkönen ja tämä kyllä kaipaisi aplodeja jo tässä kohtaa. On siellä tuo Varsinais-Suomikin, me on yritetty sisarta ja veljeä auttaa sinne päin, mutta tämä vaan kertoo siitä, että Pirkanmaalla on todella tahtotila, puhutaan sitten luovuttavista organisaatioista, viranhaltijoista tai politiikasta. Ja tässä eilen justiinsa poliittinen ohjausryhmä kokoontui tekemään kannanottoa, ja moni pelkäsi, että kannanotosta tulee vastaava kuin mitä Uudellamaalla. Sitä siitä ei tullut, vaan se on rakentavassa hengessä ja pyrkii siihen, että hiotaan ne pienet valuviat tai esteet, hidasteet, jolla tämä maakuntauudistus tehdään. Ja niin kuin sanoin, että tämä on maakuntauudistus ja tällä mä haluan kertoa sen, että itse asiassa mä kerron yhden tarinan, joka avaa ehkä tätä niin kuin syvintä tämän kuvan niin kuin hyvästä asiasta, kun se asiakas on siellä keskellä ja kansalainen. Ja se on se, että ensinnäkin, jos ajatellaan, että ketkä päättää meidän asioista. Tällä hetkellähän se hajautuu, että valtion tasolta tulee politiikkaa ja valmistelua, tulee kuntien taholta, kuntayhtymien taholta viranomaisvalmistelua ja politiikkaa. Ja ne on aina eri pöydissä, kun niitä päätöksiä tehdään. Ja kuitenkin se asukas tuolla on keskellä ja pitäisi saada niin kuin fiksuja päätöksiä kaikista näistä asioita, mitä tuossa näkyy. Nämähän on niitä asioita, jotka siirtyy tulevaan maakuntaan. Ja siten niin kuin olisi fiksua filmaattista, kun tehdään päätöksiä, niin ei tehdä osaoptimointia, vaan tehdään kokonaisvaltainen päätös sen niin lapsen kuin nuoren kuin aikuisenkin näkökulmasta. Tällä me niin kuin päästään niin kuin eteenpäin. Ja semmoinen pieni havainto, että kun me ajatellaan meidän elinikähän on tuplaantunut tässä viimeisen 100 vuoden aikana 40 noin 80. Ja jokainen, joka nyt syntyy, elää vielä pitempään keskimäärin. Ja Suomi on 100-vuotiaiden luvattu maa, voin sanoa, että tulevaisuudessa. Ja meidän elinikä riippuu 40% siitä, että minkälaiset elämäntavat meillä on. 4 kovaa, tupakka, alkoholi, liikunta, ylipaino. No 2 rikon ja 2 en riko. Eli puolittu taas elinikä.
No joo, en käytä alkoholia eikä tupakkaa, kaikkea muuta pahita tietenkin. Tämmöisiä kaapista ulos tuli tietenkin kesken esityksen. Joo, mutta sitten 30% riippuu siitä, että minkälainen perimä meillä on. No niitäkin voidaan kohta geenitekniikalla tehdä ja leikata. 20% riippuu siitä, että minkälainen elinympäristö ja sosiaalinen ympäristö me rakennetaan. Ja niitähän asioita tässä erityisesti kaavios on. Ja sitten se masentava totuus tai ehkä joillekin helpottava totuus, että 10% on sitä, jota terveydenhuolto voi jotain tehdä. Tiesittekö tämä? No, tästä niin kuin löytyy ne painopistealueet, että mitä me oikeasti pitää yhteiskunnassa tehdä. Se on paljon alueen kehittämistä ja ympäristön kehittämistä ja siten, että meillä on hyvä täällä olla ja ettei ei tule koulukiusatuksi tai mitä tahansa muuta. Se on tämän jutun juoni lyhennettynä kaavana, että miksi tämä kannattaa tehdä. Ja toki tuossa oli Lapesta paljon asiaa ja varmasti niitä on muitakin. Tässä kohtaa, kun puhutaan aikataulusta, niin mulla on semmoinen sana poistunut sanaluettelosta kuin jos-sana. Ja tarkoittaa sitä, että uudistuksia tehdään, eteenpäin mennään. Ja jos sitten kävisi niin, että, sanon nyt se jos sen takia, että jos kävisi niin, että kesällä ei niin kuin lakeja päätettäisi, niin mä oon meidän tiimille sanonut, että me pidetään pitkä 10 viikon kesäloma, sitten pidetään vaalit ja sitten taas mennään eteenpäin. Se on aika helpottava tieto. Ja sitten toinen asia se, että mehän tehdään tätä jo, oli vaaleja tai ei. Tämä on varmaan semmoinen, joka teidän kannattaa niin kuin ajattelumallissa niin helpottaa ehkä sitä tuskaa, eikä tarvitse aina miettiä, että jos tehdään, ei muuten tule mitään uutta. Me on ajoitettu tämä meidän hanke toki useisiin vaiheisiin ja saatte nämä kalvot käyttöön. Me ollaan tuossa kakkosruudussa tällä hetkellä. Me ollaan villejä ja vapaita, kun meillä ei ole kenelläkään virkaa. Ollaan me jonkun Y-tunnuksen Pirkanmaan liiton alla. Ja ne päätökset, joita me johtoryhmässä tai poliittisessa ohjausryhmässä tehdään, niin ei meillä oikein mitään laillista perustaa vielä. Mutta kesän jälkeen on ja päästään sitten ihan oikeasti eteenpäin. No sivulaus täytyy sanoa, että eilen meidän listalla oli muistaakseni pykälä 53 jo, että 53 pykälä on käsitelty ja tehty päätöksiä, siis linjauksia, miten nyt ottaa. Meitä on iso tiimi tuolla Tampelan neljännessä kerroksessa ja tässä ei ole vielä kaikki naamakuvat, mutta ehkä kertoo sen, että meitä on paljon ja lisää tulee ja tämän kevään päätteeksi meitä on lähes 60 ihmistä tuolla tekemässä töitä. Tällä hetkellä luku on noin 50 ja voi sanoa, että nyt alkaa olla kaikki osa-alueet suurin piirtein katettu. Toki kun ajatellaan, että tehdään muutosta, joka koskee siis 21 000 työntekijää, niin kai vähän valmistelukoneistossakin pitää olla. Ja tämä on kaikki nyt valtiorahoituksella tehtävää pääosin, tämäkin työ. Siellä on meillä vähän työjakoakin, kuka tekee mitä, mutta mä sanoisin, että tämä sote-tiimi alkaa olla se isoin tiimi nyt tällä hetkellä. Toki tietty tuo ICT-tiimi tulee olemaan ehkä vielä isompi. Me saatiin just tuossa perjantaina tietoa, että tälle vuodelle saadaan 6,3 miljoonaa € rahaa lähtee tietotekniikkaa tekemään nyt sitten ihan oikeasti toteutusta. Multa aina kysyttiin tuossa vuoden alussa, että Jaakko, kerro se iso kuva. No joo, sitä kaikki on kaivannut ja mulla on 2 versiota tästä ja tämä on nyt se kakkosversio, jossa on naisen kädenjälki, eli Päivi Nurmisen on sillä lailla fiksumpi. Mutta tässä niin kun on ne kaikki osa-alueet, mitä me valmistellaan ja kyllä siellä lapsi- ja perhepalvelukin löytyy tuolta vasemmalta keskeltä ikäihmisten jälkeen. Näin ei ole missään arvojärjestyksessä. Mutta meillä on osa kokonaisuuksia, joita me valmistellaan ja niistä leivotaan se iso kakku sitten ja sitten vietetään synttärit. Ja täällä on erikoissairaanhoito, se on omana latunaan menee, mutta nämä perustason palvelut ja kunnista siirtyvät palvelut on oma kokonaisuus, mutta ei ole unohdettu sitten näitä erityispalveluita, joita tänään varmaan sitten tullaan myöskin käsittelemään. Paljon meitä koskettaa tukipalvelut, me mietitään niin sairaanhoidollisia kuin muita tukipalveluita, koska se on se keskeinen osa, joka niin kunnissa kuin nykyisessä kuntayhtymissä on meneillään ja nythän sekin kaipaa muutosta.
Eli me yritetään löytää ratkaisu, jossa maakunta ja kunta voisivat jatkossakin tehdä sitten yhdessä näitä tukipalveluja, jotka auttaa niin LAPE-palveluissa kuin muussakin. Sitten meillä on paljon piirretty näitä, aletaan piirtää organisaatiokaavioita, ja eilinen päätös oli se, että me lähdetään nyt liikkeelle siitä, että kun laissa sanotaan, että sote pitää olla yhdessä liikelaitoksessa. Eli tarkoittaa sitä, että siellä on nykyiset kuntien perusturvan palvelut, sosiaali- ja terveystoimi, siellä on erikoissairaanhoidon palvelut ja siellä on terkkari ja suurhoito ja niin poispäin. Se on nyt sitten jatkossa yhdessä organisaatiossa, jossa on yksi johtokunta ja yksi johtaja. Sen koko luokka on muuten Pirkanmaalla 1,6 miljardia euroa, joka on muuten aika iso juttu, kun katsotaan koko Pirkanmaata. Jos tuolla ylhäällä katoitte, niin meillä budjetti tulee olemaan 2 miljardia euroa per vuosi. Ja siellä on muutakin kivaa lukua nähtäväksi. Siellä on tietojärjestelmiä, siirtyy 850 uuteen maakuntaan ja 1,5 vuotta aikaa. Kivaa tehtävä. 8000 sopimustakin meidän pitäisi lukea. Mä en tiedä, että riittääkö viikonloput enää. Meillä on 2 juristia kyllä, mutta ne ei nyt kaikkea tee. Joo, kaikkea hauskaa meillä on tehtävänä. Ei ainakaan tekeminen lopu. No sitten tässä on kuvassa näette, että täällä on muitakin asioita ja nämä tarkoittaa sitä, että totta kai sitten matkan varrella pohditaan, että onko ne tulevaisuuden terveyskeskukset, siis sote-keskukset tai hyvinvointikeskukset, millä nimellä onkaan. Onko ne liikelaitosmuodossa, onko ne yhtiöitettyä, viedään markkinoille enemmän ja niin poispäin. Jopa pohditaan, että onko Tampereen yliopiston sairaala osakeyhtiö. Tai vielä isommasti on valmistelussa, että liittyykö Kanta-Hämeen sairaanhoitopiiri, siis erikoissairaanhoito Pirkanmaahan, ja tehdään yhdessä erikoissairaanhoito. Siitä puhutaan ajatus nimellä 8 tähden sairaala, siis me 5 tähden hotelliin niin kuin jo sivuutettiin ja lähdettiin heti 8 tähden, nyt sitten ei hotelliin, mutta erikoissairaanhoitoon. Siis 8 sairaalaa olisi niin kuin toimisi yhdessä. Mutta näitä kaikkia tämän kevään aikana tässä pohditaan ja katsotaan, meneekö eteenpäin. Meillä on aina sanottu tänne tuotannon puolella, älkää piirrelkö laatikoita. No me aloitettiin laatikoiden piirtäminen itse asiassa helmikuun alkupuolelta ja nyt eilen tuli nyt linjaus siitä, että tuossa kun on nuo tavoiteohjaus, omistajaohjaus, sopimusohjaus, niin tuolla yläpuolella on se maakuntahallinto, joka on siis ihan uusi suhteessa siihen, mitä nykyisin on, eli hallinnon uusi porras suhteessa valtiokunta. Ja sinne tämä sote tulee yhtenä laatikkona, sosiaali- ja terveyspalvelujen järjestäminen, ja moni on jo tässä kohtaa masentunut, että missähän se elinkaarimalli on. Eikö täällä niin kuin näy niitä lapsia, ikäihmisiä, vammaiset tai päihde- ja mielenterveys ja aikuisten sosiaalityö ja niin poispäin? Itse asiassa se on siellä. Me ei ole vaan sitä tuonne piirretty vielä, mutta se on tuon laatikon sisällä. Kyllä me suunnitellaan sinne niin kuin järjestäjän konttori, niin kuin mä itse sanon vähän kansanomaisesti, niin että siellä on sitten tämä elinkaarimalli mukana. Ei tästä muuten mitään tule. Itse asiassa Terveyden hyvinvoinnin laitos, STM, tulee ohjeistamaan ja seuraamaan meidän toimintaa hyvin vahvasti sen mukaan, että ei kannata huolestua. Moni huolestuu jo tästä, että miettekö te kovin perinteisellä, että niin poispäin. No sitten kun tullaan viiva alapuolelle, niin nyt niin kuin lähtökohta mä sanoin, että sote on yhdessä liikelaitoksen ja äskeisen kaavan mukaan, mutta meidän erityispiirre on se, että meillä täällä Pirkanmaalla on aika paljon osakeyhtiötetty toimintaa, sydänsairaalaa, meillä on tekonivelsairaalaa, Coxaa ja laboratoriotoimintaa, Fimlabia. Ne on totta kai tuossa sitten omina tytäryhteisöinään, mutta osa tätä sotea ilman muuta. Mutta sitten on pelastuslaitos, oma liikelaitos ja sitten kaikki se, mitä ELY-keskuksesta tai Pirkanmaan liitosta tai muualta tulee, niin se on sitten tuolla taseyksikkönä. Nämä on näitä organisaatiokaavioita, mutta LAPE tulee tuotantona olemaan tuon liikelaitoksen yksi osa. Iso osa ja myöskin taloudellisesti iso osa. Erilaisia ohjausmekanismeja piirelty, enkä näitä lähde käymään lävitse, mutta tahtoo vaan sanoa sitä, että kaikkea niin kuin meidän agendalla pöydällä tällä hetkellä on.
Sitten semmoinen, joka ainakin niin kuin mediaa ja kaikkia koko ajan kiinnostaa, että no minkälaisen palveluverkon te suunnittelette Pirkanmaalle, ja ensimmäinen kysymys, mistä karsitaan pois? Ja me luotiin tuossa jo vajaa vuosi sitten palveluverkon, tai itse asiassa melko lailla tarkalleen vuosi sitten, palveluverkon suunnittelun periaatteet, ja tässä on niitä tavoiteasetantoja, niin erilaisia adjektiiveja ja toiveita. Ja tältä pohjalta nyt sitten on jatkovalmistelu tehty, ja näytän teille nyt ensimmäisiä ajatuksia tästä. Yksi suunnittelun työkaluksi me on nyt eilen hyväksytty, siis niin kuin Titta sanoi, niin tuoretta kamaa tulee, että meinattiin, että siirretäänkö tätä tilaisuutta. No ei sentään. Mutta todellakin niin hyväksyttiin, että meillä on tämmöinen aluemalli. Eli Pirkanmaa jaetaan tämmöiseen 5 alueeseen, joita alueittain suunnitellaan. Ja myöskin arvioidaan, kuinka ne palvelut siellä toteutuu. Se ei tarkoita sitä, että tämä nyt on sitten se organisaatiomalli, se on sitten oma juttunsa. Mutta jollain tapaa niin kun on järkevää vähän lohkoa Pirkanmaata, ja se logiikka tässä kulkee sillä lailla, että siellä on otettu huomioon erilaiset kaupallisten ja muiden palveluiden asiointialueet. Meillä on tämmöinen Suomen ympäristökeskuksen syke-raportti olemassa. Me tiedetään, missä te kuleksitte tuolla kaupoilla tai sitten pankissa tai toivottavasti ette siellä Alkossa ja niin poispäin. Ja sitten me tiedetään, missä te asutte suhteessa niihin palveluihin. Niin totta kai tämmöisiä niin kuin tietoja hyödyntäen me sitten mietitään, että eikö ne kannattaisi olla vähän samalla suunnalla asiointosuuntien kanssa. Työssäkäyntialueet esimerkkinä. Ja sitten se, että varmasti Pirkanmaalla ja koko ajan kehittyy tämmöisiä keskittymiä, mihin palvelu keskittyy. Ja sitten me käytetään vähän matematiikkaa ja tilastoanalyysejä ja katsotaan, että mitä siitä voi syntyä, joka olisi optimaalinen. Niin, että se palvelujen saavutettavuus, saatavuus, toteutus kaikissa erilaisissa palveluissa mahdollisimman optimaalisti ja yhdessä tehden. Eli ei ole vaan se, että nyt sitten katsotaan, missä se terkkari on, vaan katsotaan, että missä ne kaikki toimipisteet Pirkanmaalla on, josta sote-palveluja saa. Tiesittekö, että Pirkanmaalla on 630 sote-palvelupistettä? Onko se paljon vai vähän? Se on aika paljon. Sitten seuraavasta on alkanut tulla tomaatteja, kun mä sanoin, että otetaan 0 pois. No, ei niin tule toteutumaan. Mutta kertoo vaan siitä, että jotain meidän tarvitsee varmaan tarkastella ja optimoida. Voitte kuvitella, että kun ihminen sieltä kotoa lähtee, niin se googlettaa tai etsii, että missä se toimipaikka, piste on ja ton luukun takana. Voisiko tätä uudistaa ja optimoida meidän palveluverkkoa? Kyllä tätä on nyt syytä katsoa, ja senkin takia, että me suunnitellaan 10 vuodeksi eteenpäin meidän investointiohjelmaa. Meidän kunnista saatiin tietoa, että tällä hetkellä kunnissa olisi tuommoinen 240 miljoonan euron odotusarvo erilaisille investoinneille. Kyllä meidän aika tarkkaan kannattaa harkita, mihin me se 240 miljoonaa laitetaan. Erikoissairaanhoito on laitettu tällä hetkellä 350 miljoonaa Pirkanmaalla, noin arvona. Niin nyt seuraava kyllä askel on se, että tämä perustason palvelujen uudistaminen ja investointiohjelma niin on toivon mukaan siellä kärjessä, joka tarkoittaa myös sitten Lapen osalta, että ja teidän näkemyksiä, että kuis ne kannattaa tehdä suhteessa sivistystoimeen ja moneen muuhun ja liikuntaa. Tässä on se kartta. Näitä ei saanut eilisen päivää ennen näyttää. Tänään näytän. Nämä on tuolla netissä. Ja mä harrastan vahvasti avoimuuden politiikkaa. Ja tämä kertoo, että tämmöisillä alueiden osalta me pyritään niin kuin tätä palveluverkkoa osittain suunnittelemaan, ja nämä on aika paljon vesistöt rajaa, siellä on liikenneyhteydet ja asiointisuunnat, niin tuolta löytyy jotain. Mutta korostan sitä, että tämä ei tarkoita sitä, että kun te valitsette palveluja, ei teidän tämän mukaan pidä valita palveluja, te valitsette sieltä, mistä te päätätte itse. Eli vapaa valinnan mahdollisuus on juuri sitä, että jos sitten Kihniöllä päätän, että haluan Valkeakoskelta palvelut, niin se on siinä. Te päätätte sen. Tai jos te Kihniöllä päätätte, että otan Seinäjoelta palvelut, se on siinä. Eli voitte yli maakunnallistikin valita.
Ja varmaan tuolla reuna-alueella niin kuin tulee erityisesti tätä liikehdintää. Meille oli yllätys, että nämä viisi aluetta niin ikä kuin muiden rakenteiden suhteen oli erittäin tasapainoisia ja samankaltaisia alueita. Tämä oli ihan meille todella yllätys. Ja täten me oikeastaan vähän saadaan niin kuin katsottua, että muuttuuko tämä palvelutarve ja väestöpohja ja niin poispäin näillä alueilla tulevaisuudessa. Ja sen mukaan sitten mietitään, mitä palveluita sinne saatetaan. Ja nyt meillä on suunnittelussa esimerkiksi vaikka, että mitä se sote-keskus niin kuin palveluna sisältää. Onko ne minimivaatimukset vai onko siellä jotain muuta niin kuin ekstraa lisuketta. Tässä on yksi karttakuva ja harjoitus, ja tämä on aika mielenkiintoinen. Tämä nyt koskee vain terveysasemia analyysi, mutta tämmöisiä analyysiä me tehdään vähän kaikesta nytten. Eli tiedetään, että missä niitä palvelupisteitä on, ja meillä on 44 terveysasemaa Pirkanmaalla tällä hetkellä. Ja sitten tehtiin laskentaa siitä, että jos niitä tulevaisuudessa hieman vähennettäisiin, ja katsottiin portaittain, ja on laskettu erilaisilla malleilla, että onko se 10 kilometrin päässä, joka on niin kuin maksimietäisyys, vai onko se 20 minuuttia kulkuyhteyksinä, mihin pääsee ja olisi saavutettavissa. Ja tässä on nyt laskettu tuon 20 minuutin matkan mukaan ja jopa porrastetusti, että mitä jos olisi 25 tasolla erilaisia portaita. Ja yllätys on oikeastaan kaikille, niin kuin huomaatte, että ei palvelutaso paljon muutu. Ja tämä liittyy osaltaan siihen, että vuoteen 2025 mennessä, niin jostain ihmeen syystä, niin meidän väki muuttaa taajamiin ja niihin keskittymiin, mitä on. Ja tämä on se iso muutos, joka meidän pitää ottaa myös huomioon, kun me suunnitellaan tulevaisuutta. Sinne, missä ihmiset on, niin siellä ennen kaikkea, mutta turvaten myöskin maaseutuille ja sinne etäälle niitä palvelukohteita. Sitten on otettava huomioon tulevaisuudessa, että missä nämä pisteet sijaitsee, ja onko siellä liikkuvia palveluita, onko siellä osa viikkoisesti palveluita, ja sitten myöskin se, että käykö siellä lääkäri vai ei, vai minkälaisia sosiaalipalveluita, ja useimmat on lähipalveluita, kuten sosiaalipuolen palvelut. Sitten on se, että meidän on ymmärrettävä, että kun tällä hetkellä yksityisen puolen palvelupisteet on tässä, ne on aika pienellä pisteellä tuolla, mutta kertoo, että meillä on aika monta ennen kaikkea työterveyshuollon pistettä, josta aikuiset käyttää. Ja tämä on ihan varma, että tämä yksityinen sektori tulee tuplaantumaan vähintäänkin Pirkanmaalla nämä palvelupisteet. Niin kävi Tukholmassa. Sitten aina on puhuttu siitä, että kun, miten me turvataan sujuvat palvelut asiakkaan näkökulmasta. Mä yritin tuossa viikonlopulla teille piirtää ja on piirtänyt ja antanut tänään työryhmille tämän kuvan ja mitä lainsäädännössä ja erilaisia liimoja on, jolla sitten ne palvelun tuottajat liimataan tavallaan yhteistyöhön yhteen. Meillä on useita eri uusia instrumentteja ja uudistuvia. Totta kai tulevaisuus on paljon, että sitä kädestä pitämistä ja henkilökohtaista palvelua tarvitaan ja tärkeässä roolissa asiakas- ja palveluohjaus. Meille tulee yhteispalvelupisteitä, nyt on Lapen kautta tullut ja virittäytynyt nämä lähitoriasiat, erittäin tärkeä. Uudistuvat sähköiset palvelut Suomi FI-palvelussa, sähköiset asiakassuunnitelmat, kantapalvelut ja nyt sitten joulukuun 15. päivä perustettiin Pirkanmaalle UNA-osakeyhtiö, joka tulee rakentamaan 3,4 miljoonalle suomalaiselle uuden potilas- ja asiakastietojärjestelmän, joka tavoitteet on, että se on vuonna 2025 valmis. Ja toinen asiakastietojärjestelmä on tuolla sitten Etelänmailla, Apotti, mutta tämä on parempi tämä versio, koska tämän on ammattilaiset määritellyt ja rakentanut ennen kaikkea. Hoito- ja palveluprosessien kuvauksia, valinnanvapauden sähköiset palvelut uudistuu ja niin poispäin. Tällä ja varmaan monia muitakin asioita on, jolla sitten ne sujuvat palvelut turvataan tulevaisuuteen. Siellä netissä suomi.fi-palveluissa on paljon jo tavaraa ja paljon tulee, että kannattaa käydä tutustumassa. Markkina kun avautuu, niin näyttäytyy siltä, että käytännössä
Kolmas osa varsinkin noista suoravalinnan palveluista, eli sote-keskus, suunhoito, henkilökohtainen budjetti, asiakasseteli, niin tuotetaan yksityisen palveluntuottajan toimesta. Mutta ne tulee siirtymä varmaan ole vaiheittainen, ja jos tätä katsotaan arviointiraporttia, niin mitä Ruotsissa tapahtui, niin Suomen arvio on hyvin sen kaltainen, ja näyttää siltä, että Suomessa maakunnista niin yksityiselle siirtyy ensimmäisen vuoden jälkeen 5-25% palvelutuotannosta, sitten kahden vuoden jälkeen se voi olla 5-35%. Me tehtiin Pirkanmaalla kyselytutkimus ja näyttäisi, että lopputulema ehkä on 20% plus miinus jotain. Et sitä koko luokkaa. Eli tähän me joudutaan tai päästään varautumaan, mutta kun valinnanvapaus tulee vaiheittain, niin kyllä me tästä selvitään. Se vaan tarkoittaa kyllä sitä, että varmaan henkilöstökin vaihtaa sitten vaiheittain työnantajaa tai ainakin tulee rekrytoimaan yksityinen puoli aika paljonkin. Maakunnan rahoitus on erittäin tärkeä, että myös lapsi- ja perhepalvelu kehittyy. Me on tehty ensimmäinen arvio siitä, että mitä rahan tarve on ensimmäisinä vuosina. Ja tuossa keskellä ylhäällä näette viimeisen 10 vuoden Pirkanmaan rahoituksen tarve. Se on ollut 62 miljoonaa lisää joka vuosi, 4,6%. Mutta vuodesta 2020 lähtien erinäisten syiden takia näyttäytyy, että se on tuommoinen 82 miljoonaa vuodessa. Se liittyy paljon näihin uudistamisiin, investointeihin ja potilastietojärjestelmiin ja niin poispäin. Mutta on tehty arviota vähän siitä, että mitä se niin kuin eri aihealueittain sotessa voisi tarkoittaa tuo oikea alakulma. Aika huikeita prosenttilukuja, mutta me ollaan väestö, joka kasvaa koko ajan kovaa vauhtia. Sitten semmoinen viimeinen asia täällä oikeastaan on se, että me toivotaan hartaasti, että Pirkanmaalle saataisiin valinnanvapauspilotti, on jaossa 100 miljoonaa rahaa, me on haettu noin 20 miljoonaa, eli noin 10% pirkanmaalaista saataisiin valinnanvapaus jo syksyllä valmisteluun ja ehkä sitten 19 vuoden puolella jo käytäntöön. Niitä kokeiluja, mitä Tampereella on ollut onnistuneita, niin laajennettaisiin laajemminkin Pirkanmaalle. Mulle loppulauseet on tässä, eli kun mennään markkinoille aika paljon, niin mä pohdin tuossa semmoista runoa, mutta en saanut runomuotoon, mutta voi sanoa, että liiketoiminta seuraa kysyntää, eli teidän tarpeita, potilaat ja asiakkaat seuraavat tarjontaa, totta, raha seuraa potilasta ja asiakasta, ja henkilöstö seuraa liiketoimintaa ja rahaa. Näillä lauseilla, niin lukekaa loput näiltä sivuilta. Kiitos.